Nyt juuri meillä on tullut uudet opetussuunnitelman perusteet taas, ja joka on ammattilaisille taas uusi haaste, istuttaa se siihen nykyiseen ja tehdä tarvittavia muutoksia. Ja tietäen sen, minkälaisin resurssein meillä toimitaan, niin kuin varmaan aika paljon muuallakin maailmassa. Jos ajatellaan asiakkaina nimenomaan näitä lapsia ja nuoria, niin meidän asiakasvirta on valtava, mutta ne tekijät, jotka ehtisivät tätä tehdä, niin meitä ei olekaan sitten tarpeeksi. Ja miten löytää sellaisia keinoja, ja se mitä mä haluaisin, että entistä enemmän tulisi vahvemmaksi suomalaiseen oppilashuoltotyöhön, on löytää sellaiset työskentelymenetelmät, joissa samalla me voidaan lapsille ja nuorille paitsi päästä eroon siitä ongelmasta, niin opettaa sellaisia selviytymisen taitoja. Eli tehdä samalla myös ennaltaehkäisevää työtä, miten he selviää ongelmanratkaisusta myöhemminkin elämässään. Ja miten hyödyntää aina näissä se verkosto, mikä sen lapsen ja nuoren ympärillä on, koska se vähentää silloin meidän ammattilaisten tarvetta myöhemmin. Kun suunnitellaan uutta täydennyskoulutusta ammattilaisille, niin meidän on äärimmäisen tärkeää tietää myös, mikä on se tilaus sieltä kentältä. Ja sen takia alkuvaiheessa on aina niin kuin mekin tehdään, että me pilotoidaan. Meidän täytyy tehdä omalla näkemyksellämme, tehdä ne ensimmäiset suunnitelmat. Tämä voisi olla tämän kurssin opetussuunnitelma. Näin me se viedään läpi. Tämmöisiä elementtejä siinä on. Mutta kyllä meidän täytyy niin nöyriä olla, että meidän on kuultava ne kentällä työskentelevät ammattilaiset. Ollaanko me menossa oikeaan suuntaan? Mikä on se päällimmäinen tarve heillä? Minkä suuntaista sen pitäisi olla? Ja siksi meillä on tullut oikeastaan työtavaksi, että me voidaan pilotoida, jotta me kuullaan se ääni sieltä. Paitsi ammattikasvattajilta, niin myös heidän kokemuksistaan siitä, että no joo, minä kokeilin näitä 2 kysymystä tai tätä ehdottamaanne työtapaa, no siinä kävi näin. Me voidaan kuitenkin vain arvailla sitä tiettyä juttua, miten ne lapset reagoi. Osattiinko me selvittää tämä asia niin, että sen voi ottaa käyttöön. Eli se on äärimmäisen tärkeää. Ja miten me voitaisiin kannustaa siihen, että mahdollisimman iso osa työyhteisöstä olisi aina mukana tällaisessa täydennyskoulutuksesta, koska on aina helpompi lähteä kokeilemaan uudenlaisia työtapoja tai täydentämään niitä vanhoja, jos sulla on edes yksi toinen kollega, kenen kanssa jakaa mielipiteitä, ajatuksia, jopa niitä hankalia kohtia, jakaa oivalluksia, tehdä yhdessä oivalluksia. Usein on niin, että kaikesta pilotoinnista huolimatta me kuullaan kentän ääni koulutuksien kehittämisvaiheessa, niin silti matkan varrella tulee taas semmoisia asioita, että olisi tarpeen lisätä jotain, ehkä poistaa jotain turhaa. Ja se on ehkä yksi verkkokurssituksen hyviä puolia, että kun me vaan saadaan palaute takaisin, tulee se sitten keskustelupalstojen kautta, sähköpostin kautta, miten tahansa, me voidaan reagoida siihen aika nopeasti. Eli kun me saadaan palaute, että no, tämä jäi ohkaiseksi tai ette ollenkaan käsitelleet tätä asiaa, niin se osaaminen meiltä löytyy. Mutta meidän pitää osata ehkä itsekin valikoida ja nimenomaan kentän avustuksella se, mitä tarvitaan juuri nyt. Ja sitten me tehdään se.